kuinkas sitten kävikään? On kello 5, kun varhaiseen kaupasta maitokannuineen käy kotiin muumipeikko pien. On pitkä taival metsätien, puut kolkon korven kohisee, kun tuuli ähkyy, huokailee. Yö vaihtuu aamun hämärään, vaan kuinka sitten kävikään? Jo loppui musta metsä tuo, auringon valoon kukkain luo. Lepuuttamaan käy jalkojaan, nyt muumipeikko iloissaan. Vaan silloin, mikäs nuppupää se tuolta esiin pilkistää? Noin kuinka savupiippu on nyt mamman kodin mahdoton. Ja muumipeikko loikahtaa keskeltä kukkain, samoaa rinnettä ylös ihmeissään. Vaan kuinkas sitten kävikään? Se aivan muuta olikin kuin mamman koti. Mymmelin hän näki koltun juovikkaan, vanhalla läkkipurkillaan se itki. Pikkusisko myy, juur eksyi, metsään menehtyy. Vaan muumipeikko vastasi, rauhoitu rakas mymmeli, kai joku konnamainen mies sen kätki, purkkiis kuka ties. Käy mukaan, sisään ryömitään. Vaan kuinka sitten kävikään? Toisella puolen pian he on, se purkki kun on pohjaton. Ei jälkeä he myystä nää. Rannalla joen hörröpää vain istui louska yksikseen. Kaloja onki itselleen. Murisi. Häiritä ei saa. Tuo juoksu, mitä toimittaa. Pian pois, se puree, säikähtäin huus mymmeli. Ja luolaan näin, he ryömi ihan pieninään. Vaan kuinkas sitten kävikään? Ei pikku myytä siellä näy, vaan tuuli kaikkialta käy ja ulvoo. Tukkaa tuivertaa se mymmelin ja täynnä maa kauheita järkäleitä niin on silmän kantamattomiin. He ryömii, kiipee, mieli ois jo muumipeikon päästä pois. Voi mymmeli, ei koskaan vie nyt enää mamman luokse tie. Pois täältä päivään heleään, vaan kuinka sitten kävikään. Noin riemuin siivoo parhaillaan suurhemuli, kai luullessaan jo joulun tulleen. Kepittää ja käyttää pölynimiä. Imurin kita hirmuinen nielaisi muumipeikon sen ja maito mymmelikin pien sai letkuu mennä saman tien. Pimeä, kylmää, tukehtuu,
Vain pölyä kun nielee suu. Lens mymmeli ja maitokin sai pelko peikon sekaisin. Hän huutaa mammaa, raukka tuo. Ei ääni kanna mamman luo. Iloisin mielin pikku myy käy siitä ohi. Hämmästyy, kun kuulee kummaa ulinaa. Pian sakset letkuun reijän saa. No jopas, mustiks muututtiin! Myy virkkoi vain ja nauroi niin, et ihan hengen nauru vei. Oi pikku myy, niin hauskaa, hei kun vihdoin pelastimme sun! Uus mymmeli. Vaan harppailun he silloin kuuli hemulin. Nyt loikki ulos kolmisin he ikkunasta vikkelään. Vaan kuinka sitten kävikään? Juur alle luukun nukkumaan ruvennut punahameessaan väsynyt vilijonkka on. Kavahtaa pystyyn onneton ja surkeasti voivottaa. Nyt siitä tuli lituskaa, tokaisi myy. Vaan kauhu niin sen täytti, et paperiin jäi moinen reikä vain, kun näin lens läpi pakoon vilistäin. Pian käymme sitä etsimään, vaan kuinka sitten kävikään. Noin vilijonkka häipyi, sen jäi siihen hame punainen. Ikävä juttu, virkkoi myy. Saa ostaa uuden, kenen syy? Rannalle autiolle yö jo saapuu. Myrskyaallot lyö ja pöllö kirkuu. Nenä nyt on muumipeikon kelmennyt. Hän virkkaa. Tahdon mamman luo, ken muutoi maidon hälle tuo. Ja silloin valon tuikkivan he näki. Keiden arvaahan noin lamppu loisti pimeään. Vaan kuinka sitten kävikään? Hui, hattivattein siellä on. Kamala lauma, loputon ja käry ukon iskemän. Se sähköä on, tiedäthän. Hui, polttaa! Uus nyt pikku myy. Ja mymmeli, hyi, kärventyy! Kuin lentäin karkuun hiidetään, vaan kuinka sitten kävikään? Vain yltyi raivo myrskyn sen, ja vettä satoi kaataen. Myy virkkoi, huh, nyt hukuttiin! Ja sateen varjon osti niin, ja mymmeli, hän märän maan mereksi muutti itkullaan. Vaan yö kun vihdoin häviää, pian päivä pienen lämmittää. Ja katsos, pilven reunantaa. Kaks muumikorvaa kohoaa. He avun saisko hädässään, vaan kuinka sitten kävikään? Kaik onkin vaarat vältetyt, he kotiin saapuneet on nyt. Tää kaunis kuva näyttää sen. Keskellä ruusun kukkien näet muumimamman lempeän. Noin marjat hattuun perkaa hän. Hei, tervetuloa, hän huus. Kas maitokin voi ihanuus. Nyt sisään, rakkaat lapsette. Me lasit saadaan kaikille ja pullakestit pidetään. Vaan kuinka sitten kävikään? On kannuun maito juuttunut. Se viimeks oli muuttunut. Mut mamma lausui painolla. Tästä edes juodaan mehua. Vaan viimeinenkin aukko on. Nyt liian ahdas asunnon. Me jäätiin jirjaan, virkkoi myy. Niin käy, kun liiaks kehittyy. Heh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 
Käännös Hannes Korpi-Anttila. Lukija Elina Salo.